Kiireinen leipuri. Leipuri oli kiireisenä työn touhussa ja teki taikinaa. Äkkiä leipomon ikkunaan lensi lumipallo. Leipuri pyyhkäisi jauhoiset kätensä pyyhkeeseen ja meni ovelle. Älkää häiritkö työtäni, hän huusi lapsille. Haluatte jokainen kuitenkin aamulla tuoretta leipää. Leipuri paiskasi oven kiinni ennen kuin lapset ehtivät pyytää edes anteeksi. Leipuri palasi työhönsä ja leipoi limput valmiiksi. Minäpä istana hetkeksi uunin kuumenemista odottelemaan, hän sanoi ja istui pölyiseen nojatuoliinsa ja sulki silmänsä. Ja mitä ihmettä? Kuudelta alkoi kuulla kikatusta. Limput olivat alkaneet elää. Ne muuttivat muotoaan ja olivat pian taikinalapsia. Leipuri, tulehan jo! Taikinalapset sanoivat ja juoksivat ulos pyörittelemään lumipalloja. Nyt leikitään! Taikinalapset huusivat. Eikä leipuri voinut mitään itselleen. Innoissaan hän huomasi pyörittävänsä lumipalloja. Nyt pidetään hauskaa, leipuri sanoi heitellessään lumipalloja lapsia päin. Leikissä olivat nyt mukana myös naapuruston lapset. Lasten väistellessä ja syöksähdellessä palloja karkuun, leipuri huomasi itsekin olevansa ketterämpi kuin tiesikään. Yhtäkkiä leipuri heräsi. Leipomon ovi oli auennut ja hartioihin kävi kylmä veto. Uuni oli kuitenkin kuuma, joten leipuri laittoi limput paistumaan. Hetken leipuri penkoi kaappiaan, otti esiin sitä sun tätä ja alkoi sitten mitata aineksia. Kun ihmiset tulivat aamulla hakemaan joululimppujaan, heitä odotti leipomossa yllätys. Piipaar kakkuja kaikille, huudahti leipuri. Ja hyvää joulua! Ja nyt kaikki leipomaan. Jauhoa leipurelle käsiin. Tuu mukaan. Työnnän pullat uunihin, vedän valmiit takaisin. Näen piipustaa, kun savu kohoaa. Leipuri hiiva, hän asuu pumputiellä. Hän pullat kakut leipoo siellä. Näen piipustaa, kun savu kohoaa. Hyvä. Hienoja leipomuksia tuli. Aha, nyt leivotaankin vähän suurempia, että riittää sitten varmasti kaikille. Okei, leipurit valmiina. Työnnän pullat uunihin, vedän valmiit takaisin. Näen piipustaa, kun savu kohoaa. Leipuri hiiva. Hän asuu kumputiellä, hän pullat kakut leipoo siellä. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Hyvä, mutta kun leivottiin suuria pullia, niin Keski leiposit ihan pikkusia, pikkiriikkisiä, tosi mini pullia. Joo. Työnnän pullat uunihin, tehdään valmiit takaisin. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Leipuri hiiva, hän asuu kumputiellä. Hän pullat, kakut leipoo siellä. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Hyvä. Nyt meillä on minipullia, sit meillä on oikein suuren suuria. Mitäs jos tuleekin yllätysvieraita? Sit pitää leipoo pika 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 pullia tosi nopeita.
Kuinka tässä oikein käy? Ai ai ai! Hei, nyt tulkaas kaikki auttamaan. Jauhoa käsin, kauhea meno päälle. Hei, näin se on tultu, niin vedän valmiin takaisin. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Leipuri hiiva, hän asuu pumputiellä. Hän pullat kakut leipo siellä. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Hei. Kiitos kaikille leipureille avusta. Moikka!